Ja näin, tervetuloa seuraamaan Kingdom Hearts pelaamista. Sormutella morjensta. Ja viimeksi ei tosiaankaan jääty tänne Traverse Towniin, mutta no, tosiaan oli tarkoitus tänne tulla, niin tännehän nyt sitten tultiin. Ja vähän sen ilmoitusluontoista asiaa tässä, koska ei mitään muuta kautta nähtävästi pysty ilmoittamaan, vaikka on yrittänyt. Meikäläisellä on uusi editointiohjelma ainakin, se on yksi asia. Joten vähän se ehkä saadaan ihan vielä vähän parempaa laatua, ainakin toivottavasti jossain määrin. Ohjelman kanssa vielä opettelua, juu ei siinä mitään. Mutta sitten vielä toinenkin asia. Meikäläisen ulkoinen kovalevy, jossa on muun muassa Final Fantasy 8 tiedostoja. Emulaattori, jolla sitä pelaan. Kosahti. Se sanoo sopimukseen irti. Ja siellä oli myöskin tämä episodi, joka mä aikaisemmin jo nauhoitin. Joten joo, mietityttää vaan, että mitähän nyt te uuden kovalevy hankinta aikaa, siinä mitään muuta, onneksi on backup-tiedostoja muun muassa Final Fantasy 8, mutta videoista ei ole backup-tiedostoja, mikä harmittaa. Koska siellä oli muun muassa tämä episodi, jonka aikaisemmin olen nauhoittanut sitten Final Fantasyä, olisiko ollut 8 ja joku 5 episodia, en ole ihan varma 5 tai 4 suurin piirtein, ja ei se mitään. Siellä oli niin paljon kaikkia muutakin, sellaista mitä ei ole vielä tupeen edes laitettu, uusia sarjoja muun muassa. Joten, joo, vähän sen pistää kismittää, mutta no, ei se ole niin justiis. Että joo, että sellaista, mitäs teille? onneksi pystyy kuitenkin jotain muuta pelaamaan. Final Fantasy 8 nyt sitten jää siihen asti, että saa oikeasti uuden ulkoisen kovalevyn ja tilanteen taas sen pelin kohdalla haltuun. Niin se jatkuu sitten. Mä en tiedä milloin se jatkuu, mutta se tulee jatkumaan jossain vaiheessa, kun mä saan tilanteen takaisin haltuun siinä pelissä. Ja mä en muista, mitä kaikkea mä tässä episodissa tein, kun mä sen edellisellä kerralla nauhoitin, mutta no varmaankin kävin vähän aikaa derppailemaan ja aivan kävin kokeilemaan. Mahdollisesti saattoi olla, oliko mitään syntetisoita vaan? Ei täällä kyllä mitään ole. Jup. Mutta dalmatialaisia mä muistaakseni kävin viemässä kotia nukkuun pehmoissa petiin, en ole varma. Ja enämpi vähempi semmoista pientä herbadurbadurppailua oli havaittavissa. En ole ihan sataa varma mitä jää tekemättä, mutta onneksi se ei ole niin justiinsa. Kaikkihan tässä pyritään tekemään yksi asia kerralla. Ja pikkuhiljaa tässä ollaankin valmiita lähtemään kohti uusia seikkailuita, uusia maailmoja. Ja ei minä en jää taistelemaan, mä käväsen pikaisesti vaan. Miksi mä menen tätä kautta? En mä tiedä. Tottunut menneen tätä kautta tuonne dalmatialaisten tykö. Have no idea. Mutta tosiaan käväsen ainakin tämän hoitamassa. Kahtomassa tarkistan, että oliko tuota uusia palakintoja ehkä nyt tulossa. Aivan, me käytiin Herkuleksen kilipihessussa, niin olikin. Joo, kyllä. Käytiin Hercules Cup hoitamassa ainakin. Elikkä se on ollut edellisellä, no, lainausmerkeissä edellisellä kerralla, mutta joo. Ja joo, tosiaan nyt oli täällä palakintoja, okei. Nyt en tiedä kuinka paljon me tykitellään Final Fantasyn 8 sijaan sitten epävirallisesti ainakin hetkeksi. Tää siirtyy pääpelailuksi, tää Kingdom Hearts. Ja sitten kiitos. Ja sittenhän siellä on jotain uutta ja ihmeellistä alkamassa myöskin. Nimittäin ihan tässä viikon tämän viikon aikana nimittäin alkaa jotain uutta. Hehe. Jotain uutta pelailuahan siellä alkaa. Ja kyllähän siellä porukka jo tietääkin, että mikä se tulee olemaan. Ja sehän tulee olemaan ton Legend of Zelda. Wow! Legend of Zelda, wow! Ei, vaan ton Legend of Zelda Twilight Princess. Joten se alkaa myöskin tuossa nytte. Onko se nyt lauantai vai sunnuntai? Kuitenkin viikonloppuna alkaa. Ja mä veikkaan, ettei täällä kyllä tällä hetkellä mitään muuta nyt yhtäkkiä ole, mitä olisi jäänyt tekemättä tai tarkistelematta mitään muuta kuin nuo dalmaatialaiset. Joten ei kai siinä pidemmittä puhetta. Tää oli vaan tämmönen pikainen visiitti Traverse Townissa. Ja seuraavana lähdetäänkin kohti uusia seikkailuja, uutta maailmaa, joka on meikäläisen lempimaailma Kingdom Hearts 1. Se tekee paluun muissakin Kingdom Heartsissa, mutta ehdottomasti se on tässä meikäläisen lempimaailma. Eeppinen kuin mikä. Paljon hienoja kohtauksia. Ja en mä tiedä. Upea musiikki siellä ainakin on. Tää nyt ei tavallaan tuu sillä tavalla First Impression HD 1.5 Remix-versiosta, koska mä sen aikaisemminkin näin. Mutta
Kyllä, kyllä se täytti odotukset. Mä nimittäin pitkään odotin, että minkä näköinen tää tulee olemaan tasapelissä. Ja herra jestas, tää kyllä täytti kaikki odotukset tähän mennessä. Aivan uskomattoman hienon näköinen plus remasteroitu musiikki, joten mennäpä sen suuremmitta höpöttelyitä kahtomaan, että minkälainen se maailma on. Siinä se on. Eeppisin alue meikäläisen mielestä Kingdom Hearts-pelissä. Hyvät naiset ja herrat, ladies and gentlemen, hello, Bastion. Holy shit. Tää on jotain niin upean kuulosta tää musiikki tässä. Hey gosh, look at that. Huh? I know this place. Hello, Bastion. Wow, tuo näyttää siltikin hienolta. That's strange. I wonder why. I feel this warmth inside, right here. Ah, you're just hungry. Hey, I'm serious. Why is so serious? Jaku kyllä osaa pilata tunnelman ja... Wow, kukas siellä karjui? Let's go! No let's. Mutta ensinnä pidetään jälleen kerran tässä välitallennus. Ja tosiaan... Tästä viimeistään huomaa, että täällä on aikaisemminkin oltu. 18.06 on silloin mennyt... me ollaan paljon aikaisemmin täällä. Mitähän mä oon viimeksi derppailun niinku melkein 10 minuuttia? En oo varma. Jotain mä harpa derppailin. Varmaan jotain aarteita ehiskelin tai jotain. Ei voi muistaa. Ei se on niin justiinsa onneksi. Tallennetaan on tosiaan tuohon noin ja... Joo, hyvä, hyvä homma. Vähän nopeampaa menee kuitenkin. Nuo kaksi kuplaa meikäläinen kävi aikaisemmin tarkistaa niistä. No, voihan mä sen näyttää. Pääsee tällai, whoop! Menemään veden alle. Kuplalla liikkumaan. Ja jotkut alueet veden alla pitää semmosia aarteita piilossa. Tuo ei ole yksi niistä. Ja oikeastaan kummastakaan näistä kuplasta, jotka tuossa ylhäällä... No, suurin piirtein ylhäällä näkyy. Niin, ei pääse aarteita hakemaan, joten joo. That's about it. Jossain... Hetkinen, täältä kautta pääsi. Ah, täällä alhaalla on yksi. Täällä on yksi arkku. Avataanpa se. Open sesame. Life key! Kummipalasia. Jee. Oh well, kyllähän niitäkin on ihan hyvä ottaa siltikin. Nyt kun meillä on oma Rusa gear, millä me voidaan lennellä ja... Kyllähän siitä melko derpalus tulisi, mutta... No, aivan sama. I don't really care. Oppa. Ja tuolla on yksi, joo. Jossakin näistä on dalmaatialaisia, sen verran mä muistan, mutta se ei tainnut olla tämä, vai oliks tämä? Kyllä, se oli just tuo. Hetkinen, oliko meillä Dalmatias... lista joku tommonen? 101 dalmaatialaista, kyllä on. Elikkä jos... kolme on yhdessä arkussa. Niin 1, 2, 3, 4, 5... Aika monta vielä. Yksi kerrallaan, 66 pelastettu ja monta vielä jäljellä. Herranjestas, niitä on hyvin piilotettu. Vähän sinne sun tänne. Mutta pikkuhiljaa ne sieltä kaikki löytää. Mihinkähän tuo vie? Pääsikö tuosta hakkeen yhden arkun? Muuten taisi päästä. Kävästäpä tarkistaa, kun en ole nyt ihan... Kyllä pääsi, on. Jep. Ja näissä tosiaan kannattaa pitää kiirettä, koska... Upo! Meillä ei ole aikaa hukattavana. Oliko täällä muita arkkuja? Ei ole. Se meneekin automaattisesti sitten pois. Mikä siellä oli? Metergei. Okei, no, whatever. Ja... Sitten ollaankin varmaan aika lailla valmiita lähteen kahtoo ensimmäiset Hello Bastionin kutskenet. Ja boy, oh boy, I tell you, ne on eeppisiä. Mielenkiintoisia plot twisteja, erittäin eeppisiä. Uskomattomia hienoja hetkiä luvassa. Let's enjoy together. That sounds a bit wrong. No vessel, no help from the Heartless. So tell me, how'd you get here? I simply believed. Nothing more to it. When our world fell apart, the bell was taken from me. I vowed I would find her again, no matter what the cost. I believed I would find her.
So here I am. She must be here. Whoa. I will have her back. Älä haasta tuommoista isoa monsteria. Rikku, what are you doing? Oh god! Ush, wow! Mitä väistöliikkeitä. Ja mikä hemmetin miekka sulla on? What is that? Oh god! Stop! So, you finally made it. About time. I've been waiting for you. We've always been rivals, haven't we? You've always pushed me, as I've always pushed you. Meidän ei tarvitse taistella, tyyppi. Riku! But it all ends here. There can't be two Keyblade Masters. What? What are you talking about? Miten niin kaksi mestaria? It's true, man. What the hell? Mitä? Mitä? Holy shit! Oh god, mitä ihmettä, Riku? Maleficent was right. You don't have what it takes to save Kairi. It's up to me. Only the Keyblade Master can open the secret door and change the world. Mutta hei! Nii! I'm the one who fought my way here with the Keyblade! Nii! You were just the delivery boy. Sorry, your part's over now. Here, go play hero with this. Go play hero with this. King told us to follow the key and all, but... Mut jatkat, hei! Sorry. Whoa, damn! Kaat, sä oot haavoittunut! Älä liiku! Herranen aika! Hey, don't move. You're hurt. That's what I said! Why did you come here? I came to fight for Belle. And though I am on my own, I will fight. I won't leave without her. That's why I'm here. Eeppinen tyyppi. Sora! Nosta se puumiekka! Sillä ei ole väliä mikä on aseena, pitää olla tahto voittaa. Ja se riittää huutamaan viholliselle, että you're no match for me! I'm not gonna give up now. I came here to find someone very important to me. Jos luovuttaa, häviää, mutta jos nousee ylös ja taistelee, on mahdollista voittaa. Niistä pitää. Beast! Tervetuloa ryhmään. Tällä me mennään ja voitetaan ja näytetään kaikille, että mistä meidät on tehty. Mutta ensin me käymme hakemaan muutama arkku. Riittääkö Clyde? Riittää. Hyvin riittää. Koneen saa vielä kerta auki tälläkin, niin miksipä ei? Megalixir! Nice! Ja toistaiseksi nyt, kun Soralla ei ole semmoista Keybladea, niin eihän tällä puumiekalla paljon mitään damagea tehdä, niin ollaan vähän semmonen... enämpi vähempi support-hahmo. Tai jotain kurea ja... salamoita tante. Ynnä muuta. Mutta... siinä on valkoinen triniiti. Oh damn, no niitä ei vielä avata. Ja... se jää nähtäväksi, että... kamera käännyksessä, kiitos. Jää nähtäväksi, että pärjätäänkö kuinka hyvin, kuinka huonosti, mutta priks ei anneta, se on ihan varma asia. Ja nyt kun tosiaan vähän tarkemmin tietää, että mihin pitää mennä, mitä pitää tehdä täällä, katsotaan vielä kerran. Holy shit, tuo näyttää siistiltä. Ja kun katsoo tuota taustalla olevaa maisemaa. Onhan tuo hienon näköinen, vaikka se onkin suoraan sanottuna tommonen vaan maalattu litteä, mutta on se hienon näköinen. Ei siitä pääse mihinkään. Jes, otetaan vielä askel eteenpäin mennä. Koska meillä tulee hissi, tai jotain tommosta. Tulee kuitenkin tommonen hakemaan meitä. Niin nyt me päästäänkin täällä pöpöilemään Beastin kanssa ja ehtimään arkkuja sun muuta. Voitais mennä tuonne eteenpäin ja ottaa
ja taistella paria vihollista vastaan ja näyttää, että minkälainen biisti on taistelussa, joten otetaanpa semmonen. Kopist! Hyvinhän me pärjätään, eihän me tällä tee tiukkaakaan vielä. Jaa, kerätään sitä massiakin, kun sitä sinne kerta oli. Massi dasku. Tonne ei päästä vielä. Niin jo. Alapas tipussura kuitenkaan. Mennään täältä, kun meillä portit kerta auki. Ja tuo aktivoi yhden hissin, joka lähtee liikkumaan tässä ees taas, mutta no me nyt ei sen kyytiin vielä edes taideta päästä. Joten mennään tästä yhdellä toisella hissillä sitten suoraan tuonne alas. Koska siellä on pari arkkua, jotka meikäläinen haluaa käydä hakemassa ja muutenkin nähtävästi vihollisia, jotka haluaa turpaa. No bring it on! Auka! Lyön niitä, en mä pysty loputtomiin tuota heittää, että ne stunnaantuu. Heitikö sä mitä? Sä heitit vissi itellesämpiä, Andy. Hetkinen. Tuonne pitää mennä tuohon ylös. Eiku hetkinen. Tuohon alhaalla olevaan kuplaan pitää mennä. Niin pääsis muistaakseni tallennusalueelle, joo. Ja tämä vei meidät, joo, ihan oikeaan osoitteeseen kyllä. Koska täältä päästään hakemaan ainakin kaksi arkkua. Vaiko kolmekki? En tiedä, aika monta täällä kuitenkin on oottamassa. Ja kamera, please. Ja nyt jo. Just otetaan tuo. Mytril. Sitten työntäkää miehet. Joskus tuo homma. Ja hetkinen. Okei. Elikkä release. Niin se ajaa itselle jonkinlainen kulukureitti tonne, mutta täällä oli yksi, niin joo. Ja täällä oli tää toinen release, niin saajan tuo tuommoinen tehty. Mä nyt tiedä, olisiko välttämättä molempia edes tarvinnut, koska meillä on Clyde, mutta Thunder again. Mutta ei, se on niin justiinsa. Wow. Kevästä vielä tuokke. Please, ei vihollisia. En mä jaksa. Opisessumi! Paper G! No se oli erittäin antiklimaksinen hetki avata arkku. Koska ei oo nuilla toistaiseksi siitä tehnyt mitään. Oliko tuollakin jotain arkkuja, kun minunpa muistaisin. Kyllä sillä taisi olla. Jotenkään sitä nyt ainakin tarkistaa ja sitten mennään tonne alaspäin, mistä päästään ainakin tallentamaan, mutta oliko täällä? Waterway. Minne tää vei? Mä en oo ihan varma. Eikö se vie tänne? Aivan, tossa on tuu. Tos on tuo mystinen arkku, mitä mä en tiedä, miten sen mukaan pitäisi saada auki. Mistä kautta? Mä en oo niinku oikeastaan tonne koskaan tuntunut löytävä. Ja nyt oi kauhe, kun sä lähtet voimaan kuin pienessä kylässä. Mutta kyllä kai me jossain vaiheessa tuo nyt pyritään ainakin tuo arkku saamaan. Sinne näyttäis, että mistäkin alakautta saattais High Jumpilla ehkä päästä. En oo varma. Vai mitä ihmettä tulle pitää tehdä? Koska näitä ei ainakaan saa tästä pois. Mihin tuo vie? Tää on melkoinen sokkela loppujen lopuksi, mutta en mä tiedä. Tää musiikki, tää, miten tää on rakennettu, tää värimaailma, tämmönen oikein harmahtava sävyinen. Mä tykkään. Tää on siisti. Mutta, no, toistaiseksi tuolla ei ainakaan vielä ollut mitään. Ja sitten mennään sinne. Missä se kupla on? Se on suoraan meidän alapuolella aika varmasti nyt. Kamera, käänny. Mene vaan. Tuolla. Beast, mitä sinä teet? Mennään tänne. Täältä päästään ainakin tallentamaan. Ja kahtamaan paljon, kun meillä tiukureppiä, että kerättäisikö me vielä mitä tehdä. Oikeastaan mä voisin kahtua tässä samalla nyt, missä mun kello on. Missä olet kello? Siellä se on. Semmonen parikymmentä minuuttia on. Meillä vielä semmonen about 10 minuuttia aikaa, ennen kuin episodi alkaa olla täynnä, niin kerätään ainakin pari arkkua ottaa. Ja tässä muistaakseni oli Fira G. Fira Ring, eikä Fira G. Ja
Dean. Murrappa ovi, menemme sisään. Oi, kun se lähtee. Miehentö. Minnekäs tosta meni? En halua missata mitään. Joo, meidän pitää itse asiassa tosta mennä. Nimittäin, eikö täältä menty sinne puslehuoneeseen? Tai jollain tasolla ainakin puslehuone tää on. Joo, se on juurikin tämä. Täällä taitaa muuten tulla vihollisia. Oi. Ei tullut missään. Kyllä se näyttäisi vähän semmoselta. Dungeon, okei. Okay. Kaksi arkkua täällä ainakin on. Ja kyllähän täällä tulee vihollisia. Oi, ja level upikin tuli. Yössä. No minähän sut tapaa, vaikka henki menis. Ihan sama, onko se puumiekka vai mikä se on. Massit katuvaa ihan kohta. Ja siinä on sininen trrrrinihti odottamassa sitten, jos joskus vielä saa jää ehkä akuja heissä omalle puolelle. Mutta ei murheita sitä vielä. Otetaan pari arkkua. Mitä silloin? Tunturake. Oliko se tunteka? Kuitenkin kummipalasia. Hurray! Open sesame. Ultimake. No, come on! Jotain muutakin kuin kummipalasia. Jos mä kummialusta parantelen, niin mä teen sen kyllä offscreeninä. Ihan sama mikä päivä se on, mikä vuosi se on. Mutta joo, se on juurikin tämä. Oh my lord. Nimittäin erittäin vähän sen muista, että mikä tässä oli järjestys. Tuolla on yksi aar... Mitä tää teki? Kyllähän näitä voi eestakas käytellä. Okei, jäätiin heti jummi. Hooray! Niinku huomaa, en muista. Onneksi minä keitin kahvit, koska no, en aio vielä lopettaa. Vaikka episodi onkin kohta kasassa, niin kyllä me jatketaan. Release! Ai niin, se avaa tuon noin päin. Joo, okei, joten sitten niinku tonne ei mennä. Eli nyt tämä. No, pusle ja pusle, herbadurb. Häntä nyt niin pusle sitten loppujen lopuksi ollutkaan. Kinda. Vaikka heti minä menin ihan Solomonissa kanssa. Entä mitä tämä tekee? Beast jäi taas tuohon tuollaan jumittaa. Se jää aina tuohon tuollaan jumittaa. En tiedä miksi. Se on vähän semmonen äijän kyrillä, että se jää jumittaa. Hetkinen. Hyötykö tästä nyt mitta? No, ei vissinkään. Ei sitä ei kyllä hyötynyt yhtään mitään. Mitähän tämä teki? Release! Okei. Hetkinen. Tehänpä... Miten mä saisin? Saanko mä mitenkään? Että tuo tuosta siirrytys pois eestä. Mitä tää teki? Ai niin, se tekee tuon. Joten ei. Mietin vaan, että onko täällä jotain piilotettu näitten taakse ja on joku semmonen salainen järjestys tai jotakin. Salainen järjestys. I really wonder. Tuolla mitte. Siellä on yksi tommonen nappi. Miten mä sitä pääsen painamaan? That sounds a bit wrong. Miten mä sitä pääsen painamaan? Vai että sellaista. Ei ku varanappi. Release. Sitten se avaa tuon noin. Ei. Testataanpa tuota. Älä jää jumiin mihinkään. Tuo vaan liikuttaa tuota. Joten... Release? Voi että. Joo, ei tämä etene näin. Se on se ja... Se on tuo nappi, joka liikuttaa... Tämän edestä, eiks olekin? On.
Mutta eihän me päästä tuotakaan painaa, jos ei sitä ole liikutettu eestä meiltä nimenomaan. Mä päästäänkö? Oh no. Are we having fun yet? No eihän me päästä sitä painamaan. Koska tuo on sitten eessä. En oo varma, minä tarkistan. Minä leikkailen sitä mukaan sitten pois, jos tää menee niin... Tää on se välillä ihan mukava derppaillakin tänä on. Mennäänpä ensin oikea suuntaan. En mä tiedä, onko se sittenkään niin mukavaa derppailla, mutta... God damn it. Miten tää menee? Se menee tuohon tuon uin. Okei. Okay. Elikkä tavallaan jos me... Tämä saa liikutettua pois eestä, niin sen pitäisi myöskin tehdä jotakin. Oh god. I am so lost with this puzzle. No nyt minä olen taas täällä jumissa. Hienoa beast. Jep. Ei ainakaan nui. Eikä. Tullaanko tuonne tyyliin jotain muuta kautta ehkä painamaan tota nappia? Mä en tiedä. I really don't know. I want to know. Ihan sama. Mennään nyt eteenpäin sen mukaan. Sitä avataan tuo ja hörpödörpödörp. Sitten mennään painaan tätä ja hörpödörpödörp. Sitten me voidaan vihdoin mennä tuota painaa, joka meidän olisi pitänyt aikaa sitten tehdä ja painaa hörpödörpödörp. Okei. Okay. Tämä vaikka nyt pikkuhiljaa. Stoppailen! Jos me löydettäis vaikka täältäkin jostain lähettyviltä, suht lähettyviltä savepointtia. Jos ei löydetä, niin no ei se on justiis. Miten? Tämä vie... Minne? Se vie meidät ylös tosta. Eiks viekki? Vie. Ja tuolla on tuo yksi arkku, tuo! Hetkinen, kamera, käännyppä. Käänny, please. I wanna show it. Näkyykö se tässä äsken? Katsonko mä väärin? Ei sitä näkynyt tuossa kulmassa. Oh, whatever. Oh god! Hello! Uusi vihollistyyppi. Hehe, voi tällä kerätä tekkiä tässä. Jos tuntuu, että puuttuu expaa sen verran, mutta... Joo. Mä kyllä voitan tuon tuollakin, jos vaan jaksaa. Siinä menee melko kauan. Ja kun se tulee tarpeeksi lähelle, niin beast! Kill it! Kill it! Wop! Ei, se meni yli. Come on, beast! Noniin, hop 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 hop. Ei se ole vaikea vihollinen. I killed it. Jep. Mutta tota niin. Mitä mä olin tekemässä? Tuolta pääsee jonnekin. Täältä pääsee... jonnekin. What does this do? It sounds like a door has opened. Head back to the top. It's a long way to the top. Oikeellekin jossakin tuolla ylhäällä aukes ovia. Loistavaa. Kamera! Käännykkö. Mä haluan katsoa, että unehtuuko jotain. Ei varmakka. Jos unehtuu, niin voi voi. Ja pitää nyt mennään... nopeinta reittiä tallentamaan. Mitä sitä päästään? Mennään tää menee. Tää menee... Ai niin se menee tänne tietenkin. Herpador, mihin luulet, että se menee? Release. Release. Ei! Eikä!
Voi että, kun minä olen niin neropatti näiden puslejen kanssa. Joo, tästä vähän sen tulee pidempi, ihan lypistyksen verran pidempi jakso, mutta onneksi se ei ole justiissa. Noin se pitää tehdä. God damn it. Ja nyt tuot. Ja sitten nopeasti tallentamaan. Ja ensi kerralla tosiaan, kun palataan Kingdom Hearts pelaamisen pariin, koska meillä nyt ei ihan heti mitään muutakaan peliä ole, mitä me voitais pelata. Niin melko varmasti jatketaan Hollow Bastionissa puslien? No, palapelien kanssa derppailua ja miettimistä, että miten tää homma oikeesti toimii, kun ei tajua. Mutta onneksi se niin justiinsa. Katsotaan sitten, mitä kaikkia muuta me keksitään tosiaan vasta ensi kerralla, joten juu, eikä sinä. Tältä erää Rumu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.